saan idean tähän vlogiin siitä, kun muutamat ihmiset on ollut kiinnostuneita kuulemaan vähän syvemmin, että mistä mä räppään ja mistä mun tietyt mielipiteet ja aiheet tulee biiseihin. Lähdetään nyt liikkeelle tosta mun uusimmasta murhamusiikkivideosta, koska siihen tuli muutama semmonen vähän vihanen kommentti yhdeltä naisartistilta. Ja lyhyesti kerrottuna mä räppään siinä murhabiisin lopussa negatiiviseen sävyyn feministeistä. Ja sitä ne kommentitkin koski. Mullehan on luontaista purkaa kaikkea turhautumista ja pahaa oloa musiikkiin. Ja sillä hetkellä, kun mä oon kirjoittanut murhan lyriikoita, niin mä olin silloin turhautunut siihen, mitenkä paljon naisräppäreiden keskuudessa on semmoista akateemista feminismiä, johon mulla itselläni ei ole mitään niin kuin kosketuspintaa. Mä oon itse kasvanut landella ja silloin kun mä olin pieni, niin homous ja poikatyttöily, sitä ei todellakaan katsottu kovin suopeasti. Mulla on oikeasti niin kuin kokemusta niistä asioista, mistä nämä jotkut höpöttää semmoisilla ihme akateemisilla termeillä. Oon varmaan sitten itse ihan vitun tyhmä, kun en ymmärrä paskaakaan. Joka tapauksessa se keskustelu nostaa mulla vähän niskakarvoja pystyyn sen takia, että siihen sisältyy niin paljon miesvihaa ja semmoista maskuliinisuuden väheksyntää. Ja mä en itse pysty allekirjoittamaan mitenkään, enkä käsitä mistä se tulee. Koska mä en ainakaan itse koe olevani mikään syrjitty vähemmistö tai koe, että miehet olisi kauhea uhka. Mä oon aina jostain polvenkorkuisesta asti ennemminkin niin kuin samaistunut miehiin. Ja tälläkin hetkellä mun parhaat kaverit on lähinnä miehiä. Niin jos nyt puhutaan tommosesta syrjinnästä ja niin kutsutusta homofobiasta, niin mä en oo aikuisiällä kohdannut mitään sen pahempaa kuin se, että joku mies tulee baarissa sanomaan, että mitä vittua, oot se joku lesbo? Ja siitä asti, kun mä oon itse siihen vastannut vaan, että kyllä olen, niin ei siitä tullu mitään sen kummempaa. Sitten yleensä keskustelu on sen jälkeen jatkunut ihan normaalina. Ei oo mitään tarvetta triggeröityä, jos on itse varma siitä, että kuka on. Se mun piti vielä sanoa, että mä en tosiaankaan nykyisin enää ole noissa naisräppijutuissa hirveästi mukana, koska mä oon siinä seurassa vaan kokenut ite niin paljon huonoa energiaa, ja siksi toisekseen ne on ite tehnyt mulle selväksi sen, että jos mä en ole tietyistä asioista täysin samaa mieltä heidän kanssa, niin mulla ei ole sitten mitään asiaa myöskään niihin kuvioihin. Ja mä taas itse pidän semmosia ihmisiä henkisesti rajoittuneina, jotka ei pysty olemaan tekemisissä erimielisten kanssa. Se on jotenkin tällä hetkellä tosi iso asia muutenkin toi identiteettipolitiikka Helsingissä, sen kyllä niin kuin huomaa. Kaikilla on semmoinen pieni erilaisuuden tavoittelu päällä. Omasta mielestäni niin kuin aistin sitä monien artistien seurassa, että ne ei ole täysin omia ihtiöjä, vaan niillä on joku rooli päällä siinä. Enkä mä oikein viihdy semmoisten ihmisten seurassa, eikä mun onneksi tarviikkaan, mutta siinä oli varmaan ihan tarpeeksi sisältöä nyt tähän ensimmäiseen.